voiton tässä. Hyvä Stadi ja hyvä Lahti. Hyvä Lahti. Hyvä Vantaa. Hyvä Kretti. Raja. Lahdesta ollaan. Voitti hienosti jännittävien pelivaiheiden jälkeen 1-2-3. Repliikkinä väliin, että ei ole huono joukkue maailmanmestaruuskisoissa myös pärjännyt joukkue. Otetaan vielä, kun tässä on porukkaa paikalla, niin voittajille kommentteja tänne heikuun. 1, 2, 3. Hei! Hei! Hei!